nostaa ja pääseekö vielä pelaa poikittain ja näin tyhjää maaliin ratkaisun laittaa Jakub Bernat. Kolmas maali tähän turnaukseen ja Jan Kretsa vaikuttavaa, jos olisi edes pikkuhiljaa se parani. Näin on tämä turnaus paketissa ja tämä ylipäänsä kesäkuun mestareiden viikko on paketissa. No itse asiassa ei ole vielä P12 ikäluokka, siellä tosiaan finaalipeliä vielä pelaa, se on puolelta alkanut hetken kuluttua. Kun tämän ottelun lähetys päätetään, niin varmasti Imran syötöstä 0-1, toisessa erässä ei maaleja nähty, 1-2 minuuttinen siellä oli Jere Olanderille sen aikana ei maalia. Vítka vyhlásili Most Valuable Player toho poháru mistrů. Näin on aika sitten seuraavaksi mitalien jaon.